maanantaina ilmestyy Lustraatio-niminen kirja, jossa kritisoidaan muun muassa Tarja Halosen presidenttikauden aikaista kaveeraamista Vladimir Putinin kanssa. Meidän koulustahan oli ala-asteella kanssa yksi pelottava Juha, vähän sellainen arvaamaton psykopaatti, jota sai pelätä, niin ainoa vaihtoehto oli alkaa sen kaveriksi. Ja mua se ei sit kiusannut niin paljon. Siellä 4, Halonen ja Putini. Putin ja Halonen muodostivat oudolla tavalla sellaisen vanhaa avioparia muistuttavan suhteen. Juttelivat harvoin ja silloinkin lähinnä naisen hölöttäessä. Ja pikkuhiljaa tästä ujosta miehestä tuli aggressiivinen sosiopaatti. Niin. Halosella ja Putinilla näytti kuitenkin synkkaavan. Eikö se Suomen kannalta ollut kuitenkin hyvä asia? No Suomen kannalta kyllä. Halonenhan sanoi, että hänellä ja Putinilla on ihan samanlainen huumorintaju, joka yhdistää heitä. Esimerkiksi Krimin valtaus oli Halosen mielestä hauskinta pitkään aikaan. Nimenomaan. Ainahan kannattaa ihailla ja kehua vahvempaa ja vihaisempaa. Ja katsoa hiljaa vierestä, kun se sortaa pienempiään. Se on kannattavaa. Ja ennen kaikkea moraalitonta. Apua. Kirjassahan kritisoidaan myös sitä, että Georgian sodan jälkeen Halonen oli pitkään hiljaa asiasta. Totta, tosin se on ymmärrettävää, koska sota oli kesällä ja silloin Muumilaaksossa on sesonki. No kirjan tekijät myös murehtivat, että Halonen omi ulkopolitiikan itselleen ja heistä tuli Putinin kanssa hyviä ystäviä. Ja tätä ei ymmärretty Suomessa kritisoida. Joo, ymmärrän ärtymyksen, koska miehethän ne vasta kateellisia ovatkin. Suomi on täynnä päteviä keski-ikäisiä miespäättäjiä, jotka mielellään solmisivat hyvät välit Putiniin. Mutta ainoa, joka siinä on onnistunut, on punatukkainen lesbo Kalliosta. Lopeta nyt toi lesboläppä. Se on väärinkäsitys. Se syntyi, kun Medvedev lahjoitti sen kissan Haloselle ja amerikkalainen lehti kirjoitti, että Tarja Halonen gets Russian pussy. Ja kiitos tiedosta. Halonen oli ehkä Putinin kanssa läheinen, mutta Tellervo von Appelgren taitaa pistää vielä paremmaksi. Kyllä. Putin on rakas ystäväni. Ystävystyimme Vladimirin kanssa 90-luvulla hänen käydessään Turussa. Putin on äärimmäisen huumorin tajuinen ja ihana ihminen. Minun edessäni hän on suorastaan sulaa vahaa. Vuosi sitten makasimme Datsassa vodkapäissämme Putinin kaataman tiikerin taljan päällä. Sanoin hänelle, että haluan maatilkun Itä-Euroopasta. En olisi kuinka ikinä uskonut, että Vladimir todella toteutti toiveeni. No, ensi kerralla pyydän loputkin Ukrainasta. Okei. Pakko sanoa, että hivenen visaiselta tämä suomalaisten suhde Venäjään vaikuttaa. Suomalaisille käy mikä tahansa linja Venäjän kanssa. Paitsi se, että kuunnellaan Venäjää, joka on alhaista suomettumista. Tai se, että Venäjälle sanotaan suorat sanat, joka on täysin mielipuolista Suomen itsenäisyyden vaarantamista. Tai se, että ollaan täysin neutraaleja, koska silloin Suomi unohtuu maailmanpolitiikan kartalta. Mutta muuten kaikki käy. Joo, muuten kyllä käy, kaikki käy.